Luetaan yhdessä osa 4. Suomi on pitkä maa. Tänään otetaan teksti lasten koulun ympäristötieto-oppikirjasta. Teksti kertoo Suomesta ja Suomen maantiedosta. Tässä videossa on kertomus. Videon kuvauksessa on linkki kysymyksiin ja tehtäviin. Seuraavassa videossa selitetään sanoja ja muotoja. Aloitetaan. Suomen naapurina pohjoisessa on Norja. Maamme pohjoisraja kulkee puuttomien tunturien rinteillä. Jonkin matkaa raja seurailee Tenojokea. Itäinen raja Venäjää vastaan kiemurtelee pohjoisesta etelään halki asumattomien erämaiden. Yhteistä maarajaa meillä on Venäjän kanssa pitkälti yli 1000 kilometriä. Metsään on hakattu leveä rajalinja. Keskelle linjaa on pystytetty valtioiden värein maalatut rajapuut. Suomen puolella ennen varsinaista rajalinjaa on keltaisin tauluin merkitty alue, jota kutsutaan rajavyöhykkeeksi. Siellä liikkumiseen tarvitaan erityinen lupa. Kaikkia maamme rajoja vartioivat rajavartijat ja tullimiehet. Etelässä Suomenlahti ja lännessä Pohjanlahti muodostavat selvän luonnollisen rajan. Suomenlahti ja Pohjanlahti ovat Itämeren lahtia. Länsiraja Ruotsin kanssa seurailee Tornionjokea ja Muonionjokea ja päättyy 3 valtakunnan rajapyykille. Suomen pituus pohjoisesta etelään on yli 1000 kilometriä. Matkat länsirajalta itärajalle ovat huomattavasti lyhyempiä. Suomen maisemat ovat mäkisiä. Pyöräretkellä joudut usein ajamaan mäkeä ylös. Kun olet päässyt mäen päälle, alkaa vauhdikas matka mäen alla olevaan laaksoon. Vaarat ja tunturit ovat mäkeä korkeampia. Vaaran laki on metsän peitossa, mutta tunturin laki on puuton. Korkeita vaaroja ja tuntureita on Suomen pohjois- ja itäosissa. Nämä alueet ovat kartoissa ruskeita. Näissä paikoissa maanpinnan korkeus on yli 200 metriä merenpinnasta. Nämä alueet ovat ylänköä. Suomen rannikko ja eteläosa ovat kartassa väriltään vihreitä. Vihreä väri osoittaa, että maasto on siellä alankoa. Se on alle 200 metriä merenpinnan yläpuolella.